Star-kalusta. Nyt mä en ehkä ehtinyt kääntämään, kun polvi osui tuohon rattiin, niin minä en osunut aivan täysillä elämässä mukaan tähän tilanteeseen. Mennään katsomaan. Ei tää kyllä mitään varmaan löydy, mutta ainahan voi. Aina voi yrittää. Mennään katsoa, mitä täältä löytyy. Patina. Meneeköhän mun hieno ohjelma ton läpi tosta nyt parasta aikaa? En tiedä. Käydään katsomassa. Käydään katsomassa, mitä täältä löytyy. Käytäthän maski. En tossa sellaiseen varaa. Mulla ei ole rahaa. Terve. Terve. Oot eksynyt ostoksille. Kyllä, sua kyllä. Voi varmaan kuvata ihan huoletta, kun no, sä et se, varmaan ujostele. Se siitä ei ole mitään haittaa. Mikä se on hukassa, kun sä tänne oot tullut? Sä etsit jotain. Mä oon tuon yhden kaverin kanssa paras, jolta mä ostin autoon maaleja ja lakkaa ja pohjamaalia ja kittiä vähän. Ja no, se hopeinen mersu. Kevät remontti. Niin. No. En mä nyt tiedä, kun kaikki pitäisi ostaa vanteet uudet ja renkaat ja kaikki. Niin, tää on tällaista. Käytettynä jostain, jos no, sattuisi löytymään. Mutta kun se tietysti sattuu olemaan melkein tonnin hintaa kuitenkin. Niin. Mikäs patja se on? Ei ole. Siinä on menossa. Mä muuten hommasin pianon täältä. Ihan toi. Siitä oli pieniä käytön jälkiä, mutta se oli muuten. Se on jo tuolla mulla himassa. No, joo, hyvä, hyvä. Fillareitahan täällä tietysti on myös. No, mulla on miksi yksi fillari. Niin vähän moottoripyörällä, siis Magnalla. Mä oon ajatellut nyt tässä joo useamman päivän. Nyt pääsi kaveri kysyä autolta. Joo. Kyllä täältä joskus jotain hyvää löytyy. No, hei! Löytyy. Hyvät kevään jatket sulle. Yes, kaikkea hyvää. Moro! Moi. Nyt mä lähden katsomaan, onks täällä. Onks siellä niitä? Niin, mutta onko täällä, kun pitäisi olla niitä pitkiä, täällä on vaan näitä lyhkäisiä. Tossa olisi noita. Nää on hyviä, mutta kun näitä ei ole kuin muutama hassu. Ei täällä oikein oo. Täällä oli kerran, niin täällä oli ihan. No kun mä taisin viedä ne kaikki pitkät, mutta kun ne on nyt jo valitettavasti käytetty. Näitä mä olisin halunnut, mutta kun täällä ei joku. Pitääks nää keräällä kaikki? Ei täällä ole. Täällä ei oikein oo. No on siinä nyt muutama, mutta ei näillä nyt, ihan oikeasti kuuhun mennä. Ne pitää nimenomaan olla näitä pitkiä, kun ei noissa höttöseinässä pysy mitään. Siinä se nyt sit oli. Siinäks ne nyt oikeasti oli? Joo, näin lyhkäisillä. Nämä menee kyllä sellaiseen, nämä menis kyllä sellaiseen seinään, mikä niin kuin kestäisi hyvin. Mutta ei täällä oikein ole nyt sitten sellaista kunnon tavaraa. Ton verran oli. Ton verran oli. Mihinköhän nää nyt sit laittas? Nää nyt ei voi paljon maksaa.
Mikähän se nyt lähti? Mun pitäisi taskus pystyä nyt pitämään. Pussi olisi ollut kovassa. Kuppiosasto, vaateosasto, mitä? Mä oon nyt yllättynyt, kun ei löytynyt. Hei, otat sä tän sinne? En mä osannut ottaa pussi. Pysyisikö ne siellä? Ei siellä ole enempää noita kunnollisia. On vaan niitä pikkusia. Kyllähän niitä pikkusiakin tarttis, mutta en mä nyt jaksa niitä ruveta siitä etkiskele. Käydäs kattoo, onks täällä televisio-osastolla mitään kivaa. Ei varmaan oo mitään täällä. Mikä nyt on kuin telkkareita? Televisiot on hävinnyt. Siinä on yksi 20. Se on vaan semmoinen homma, että kun noi Samsungin telkkarit ei menesty samassa tilassa. Hei, taas on tullut piano. Paljon on hinta. Tämä tuote on varattu. Tämä on muuten hyvässä kunnossa. Kyllä tämä olisi kelvannut mulle 20. Hetkinen, mikäs tämä vehji on? Joo. Tämä on ihan karmea laite. Toi on ihan toimiva vehe. Varattu. No en yhtään ihmettele. Mä en maksais tällaisesta niinku mitään. Mut tollasesta mä maksaisin kyllä 20. Jees. Niin, ei. Mitäs se, ketäs se palvelisi? No mut ei kiitos tollasta. Joo, kapakka pianonhan siitä saisi. Mitä täällä on? Tässäkin on muuten tämmönen hauskuus, että muista ilmoittaa laitteen MAC-osoite operaattorille, muuten se ei kytkeydy verkkoon, mutta kun pitäisi olla jo se DOCSIS, mikä se oli se standardi, se ei se vanha ei enää kytkeydykään. Onks tää? Tää on se. Nehän ei enää kytke niitä verkkoon, kun ne meinaa, että siellä on kohinaa niin paljon. Kohinaa niin paljon, että katsotaas muuten minkälainen stereo täällä. Ai, telkkariosasto on siirtynyt tähän. Koska se on siirtynyt tähän? Mä oon aina käynyt tossa katsomassa. Levaari, Philipsi. Noi on niin vanhoja Philipsejä, että noi vois ollakin vielä ihan toimivia juttuja. Aha, siihen tuli telkkari. Minkä merkkinä? Sony, Samsung, LG. 32 LG. 32 LG tässä näin näköjään. Ai. Mitäs tällaisessa LG:ssä nyt sitten olisi? Katsotaan, mitä tekstejä tää lukee. Täällä. Mä en ole muuten nähnyt ensimmäistäkään T2-vehettä täällä.
Yhtään T2-virittimellä varustettua laitosta en ole vielä nähnyt täällä ja varmaan en ihan äkkiä tule näkemäänkään. En tiedä sitten. Sony, Samsung. Ei oo. Ei oo nyt sellaisia säätimiäkään, mitä nyt sitten tarvitsisi. Joo, ei. Ei tänään ei ollut oikein. Tänään ei nyt oikein ollut mitään tässä tarjolla. Hiljasta pitelee siinä mielessä, että olisi. Mutta onhan täällä nyt huonekaluja kyllä. Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä pistää palasiksi kaiken. Kestävää kehitystä. Tuossa nähdään oikeasti tuota valtion touhua, mitä tämä oikeasti on. Tämä on ihan käsittämätöntä menoa. Mitäs täältä löytyy? Kuppeja oli pakko tuota yhtiä. Kuppeja. Siellä rikot kaikki meidän kuppit. Niinhän mä rikon. Mä oon juonut sitä kiljua niin paljon, että ne aina holahtaa sinne lattialle. Kamalaa. Ai ai. Mä meen autoon jo venttaamaan. Mä en jaksa nyt tässä. Jaksan nyt tässä sit sen ihmeemmin odotella, että kyllä se siitä sitten iloksi taas muuttuu. Hoho. Ei ole rahaakaan yhtään. Kannattaisi näitä levyjäkään mennä katselemaan, kun ei ole fyrkkaa. Mitä täällä on tarjolla? Nämä on vähentynyt ihan älyttömästi, nämä LP-levyt. Näitä ei enää niin kuin Tarja Ylitaloa löydy siitä. Näitä ei enää niin kuin kauheasti pyöri, paitsi siellä Heinolassa, Juise Leskinen. Minkä vuoden levy tää? Kaksoiselämää. Mistä se on? Jostain 80-luvulta. Se on pistetty siihen. Se on hyvässä kunnossa tämä levy kyllä tässä. Silleen, siitä se löytyy, jos jotakuta kiinnostaa. Mitäs täällä on fillaritarjontaa? Oh, monen näköistä. No, täällä ihan hyviä polkupyöriä välillä löytyy. Osia löytyy. Polkimia on siinä varaosana. Vanteita. Kyllä sitä kaiken näköistä on tarjolla. Paljon pumput maksaa täällä? 50 senttiä. Nämä on näitä vanhoja kunnon pumppuja kai. Mistä? Onks tää metalli? Kun tääkin on tällainen. Mistähän löytyisi sellaisia kunnon 80-luvun pyöränpumppuja, ne kestää. No tästä muovihilputtimet on ihan mun mielestä niin kuin kaikkea muuta kuin kestävää kehitystä. Kaikkea muuta kuin kestävää kehitystä on muovilla tehdyt työkalut ja muovista tehdyt systeemit. Ja se on kyllä ihan. Se on kyllä täysin käsittämätöntä meininkiä tämmönen. Kaiken näköistä muoviromua on täällä maailma täys. Ne on kyllä hyvin käsittämätöntä menoa. Joo.
Niin kuin tuossa nyt nähdään tuollainen muovipuskuri, se alkoi jo 90-luvulta se roskan mättäminen tänne maailmaan. Puskurit on rikki ja retkottaa ja katsastusmies narisee, että puskuri pitäisi laittaa kiinni. Ja patinassakin oli vaan noita tuollaisia muovisia pyöränpumppuja. Toista se oli 80-luvulla, kun ne pumputkin oli paljon parempia. Ja puhumattakaan 60-luvusta, kun Anglia oli rautaa. Ja nyt on vaan tuollaisia ruosteisia romuja täällä pitkin poikin. Mutta kiitos seurasta, rakkaat kuuntelijat. Koittakaa kestää tämän muoviromun seassa ja nauttikaa elämästä. Näkemiin. Meniko livenä? No niin. Et se on ihanaa, kun on kiire. Onhan meillä kiire. Minne meillä on kiire? No sinne taivaan portille. Hetkinen, niin tossa oli muuten K-kauppa joskus tässä puolittaisessa rakennuksessa. Siinä on joku murri. Pitäisköhän mun käydä Emme jaksa, se on jotenkin niin ällättävä kirpputori. Mikä? Toi Jyskin takaan oleva se Vida. Sitten se on se uusi kirpputori siinä vanhan piilon kohdalla. No mehän mentiin ohi jo. Niin, en muista missä se piilo oli. Missä se oli? Kun mun mielestä se on niinku tuolla päin se piilo. Näs tästä, kun ei tuolta kerran tuu ketään mistään, niin mennään tästä. Mie muistan, että se on ihminen. Mä en nyt sitten tiedä, onks tää nyt ihan laillisesti taas menty, mutta... Poliisi tulee pamppu. Risteysalueella kaistan vaihto on kielletty, mutta kun tässä ei ollut ketään, niin kerran muuten yksi naispoliisi. No ne samat liikennesäännöt yölläkin voimassa. Ai onko vai? Mä luulin, että niiden voimassaolovaikutus loppuu, kun kello lyö 10. Ajoin jalkakäytävälle. Tähän ei saa ajaa. Mä otan kirjoita sitten lappu, jos siltä tuntuu. Muistatko, kun me käytiin piilossa onnellisesti? Muistatko, mitä me käytiin ostamassa noin? En. 6 vuotta sitten. Me käytiin ostamassa jahti ja vahti penturuokasäkki sieltä. Niin oli. Roosa tytölle. Sekin täyttää kohta 6 vuotta. Nyt pitäis päästä kukaan tästä ympäri. Miks tää ei vai? Me ollaan otettu tässä 100. No kato nyt, tuli kato tuonne taakse. Mä en tiedä, oliko siellä jonkunnäköinen arvonta. Ai, väsyttää. Piilo. Kultainto pii. Se oli kyllä. Täh? Se oli kyllä aikamoinen sälli. Niin luitsee siitä Uuno Turhapuro-hommasta. En. Vuoristoneurus Tuurahan on otettu malliin Roopeankasta. Rikas, mutta pihi. Ja vihaa tästä laiskaa veljenpoikaansa. Mitäs se menikään? Tämähän on oikein ilon ja onnen päivä. Hyvin on mennyt oppi perille niissäkin elokuvissa, kun vielä 30 vuoden päästä niistä jauhetaan. Hei, sehän on parasta suomalaista. Niin on. Ai, me olin niin hirveä Uuno-fani lapsena. Me olin ihan siis aivan sairas. No et sä vois niinku mulle jonkun sellaisen reikapaidan ja sellaisen, että vähän meikata ja... No kun mun mielestä, kattakaa se ihmiset... Saisit sit... katella niinku aina silloin tällöin tässä tätä ihan omaa Uunoa. Kattakais muuten siitä karposta, missä Pasi Viheraha on esiintynyt, niin siellä näytät ihan nuorelle Vesa-Mattiloille. Mitä tästä on lähtenyt? Mun mielestä tässä on ollut jotain, mutta mä en saa nyt päähän ja mitään. Niin, mun mielestä yhdennäköisyys on hämmästyttävä. Näet siihen itse sitten yhdennäköisyyttä.
En mä koskaan katsonut sillä silmällä. Tuo tierit on tullut kuvaan. Tässä on uusi. Hyvä, se kärkät energiat ladata. Sitten sä pääset launeen suurkirkkutorille minun kanssa. Vai onks auto onnellisen paikka? Mä en tiedä tota... Täältä mä olen kuule ostanut elämäni ensimmäisen Ellaa puhelimen. Tää vittu hakee ne pullis. Ellaa! Nyt kävi kyllä köpelö vahinko. Vähän tässä välipalaa. Nyt kukaan. Mikä ihan mieletön herkku. No nyt päästiin tällaiselle kirppikselle. Tutkitaan vanha kopiokone. Kaiken näköistä täällä on. Kaiken näköistä löytyy. Tää ei ole ilmeisesti vielä ihan lähtenyt silleen käyntiin, kun tilaa näyttäisi nimittäin olevan runsaasti tilaa myytäville tavaroille. Tässä on muuten ihan kivan oloinen taulu, tollanen taulu. Saa lahjoittaa, jos jollain menee tollasia tauluja poistoon, niin meille kelpaa. Otapas kivan kokoinen TV. 20. Mut ei oo tota... Ei oo 12 volttista mahdollisuutta. Mitäs tämä? Toimiva lukee siinä. Kevät tarjous 104,9 ja sitten on kaiken maailman tollasia jutskia tossa. Mikäköhän sen kurkuri nyt meni? Se meni jonnekin. Missähän täällä on niinku joku mielenkiintoinen. Ainahan se tietysti kiinnostaa, että tänne tulee muuten joku 64 tai joku tällainen syöttö kaikesta päätellen. Ei mikään niin kovin ihmeellinen. Silleen ajateltuna. Missäköhän se nyt oikeesti on se kurkur? Tupsukka menee täällä. Kattokaa. Tämä näkyy joka puolella. Kata. No nyt on hyvä. Joo. Mun pitää... Kannatti sitä nyt? Ei kannattaa, todellakaan kannattaa. Miksei? Voispa tommosia tauluja lisää. Ei olisi kannattanut tulla. Kaikki rahat menee tänne. Hei, se on sen puodin tarkoitus on, että tänne ihmiset kantaa rahaa. Mut kato, ne oli suoraan hintaa. Niin. Et se on hieno pikkusen vaan. On. Kun se ei oikein... Nyt pitäis nyt mennä. Tutkimme tilannetta. Missä me... olemme. Tuolla ei oikein ole mitään. Siellä on, tää on ilmeisesti, koska tää on tähän tullut? Mitäs tullut? Kun täällä ei vielä ole hirveästi tavaraa. Täällä oli konetalo joskus. Missäköhän kohtaa se muuten oli? Tosta ovesta tultiin sisälle siihenkin aikaan, niin se oli jossain tässä. Jossain tässä kohtaa se on ollut. Mä veikkaan, että
kun asiakkaat ei nähnyt tällaista ovea, ja toi näyttää siltä, että se on tuossa ollut, niin mä veikkaan, että se on ollut jossain tässä. Jossain tässä kohtaa on ollut konetalo. Ja mä en muista noita rappusiakaan enää. Joo, en tiedä siis. Mutta täällä oli konetalo joskus 80-luvulla. Ja silloin mä muistan, mä kävin hakemassa täältä, kuulkaas, niin Seppo Matiskaiselta kävin hakemassa tota Zodiac P3006P ratiopuhelimen. Tällainen kasa kaiken maailman ruuveilu tarvitsee, eli 250. Kasa kaiken näköistä ruuvia. 250. Kyllähän tällaista kaikkea tarvitsisi. Joo. Liikennemerkki. Me tarvitaan hei nopeusrajoitusmerkki tähän. Tuollainen 40 merkki olisi hyvä siihen pihalle. Se vaikutusaluehan on vaan siinä piha, mutta se antaisi mielikuvan kyllä monelle, että siinä pitää ajaa hiljaa. Ja siihen viereen voisi laittaa valvontakameran. Tällainen olisi kans muuten hyvä. Tässä olisi kans ihan 40 amperinen vikavirtasuoja. Tää on varmaan hinnankirous. Joo, saa olla siinä. Meille kelpaa sit vähän vanhempi malli sillä vanhalla voimavirtapistokkeella, mikä on se tosi vanha. Mikäs tää on? Kiljun keittolaitos. Onks tää kompura? Oishan täällä kaikkea kivaa, mutta kun ei rahaa ostaa. Rahaa ratkaisee. Mut kaiken näköistä täällä on. Täällä on aika iso. No tän ikäluokan vehkeitä. Me tota sitten joudutaan käyttämään köyhyydestämme johtuen. Kattokaa muuten oikeesti, siinä lukee konetalo-osakeyhtiö. Ois kiva tietää vuosiluku. Keijutie 17. Puhelinnumeroa mä en muuten ois muistanut, mutta siihen aikaan se oli muuten relekeskus. Kaikki kakkosella alkavat oli relekeskus. Se oli iso relekeskus, 28961. Tollanen se oli se konetalon logo. Joskus aikoinaan. Siinkin on telkkari tarjolla. Televisioni. JVC. Lähetäänkö nyt viireen vilkkaa pois? Kuinka toi nää nyt? Tossa olisi villareita. Mennään pois. Hei, NMT-puhelin. Kato. Ai. Tällaisella vois soitella. Stornolla soittelet. Haloo? Keittäisitkö kahvia? On muuten siistin näköinen Storno. Hei, kaitafilmikamera ois täällä. Sähkön ja veden lukumittari. Tarvittaisko me lukea vettä vai sähköä? Mun mielestä sormella, kun kokeilee johtoa ja katsoo kielen ja silmien väristä, että tota... Tuossa olisi mokkula. Hei, tällä pystyisi tekemään se nettipuhelimen oikeasti. Tämä maksaisi vaan 2 €. Kakkosen. No ei sillä, ei me tota oteta kyllä. Toi taisi olla se Nokia-merkkinen katastrofimokkula, mille ei tee mitään. Siinä olisi kato tuollaiset huomaamattomat vanhat kilvet, millä voisi niinku ajella sitten, kun omat kilvet poliisi kun vie ne, niin voi laittaa tuollaisetkin. Sitten on tuollainen rento saunamittari, sit kun talo palaa, kato, niin pystyy katsoa, että missä mennään. Sulla sopisi tänne. Entäs se kukkanen vielä sinne? Kukkanen. Ei ole kukkahattu täti, vaan kukkahattu setä.
Minusta tulee teidän kaikkien ihan rakastama kukkahattu setä. Laitat sä sen takas vai haluutko maksaa siitä? Kukkaset on ihana asia. Kyllä. Tässä on tää sun. On, oisin kattellut ne läpi, mut kun ei mulla ole rahaa ostaa mitään. Eye of the Tiger, kato. Nyt heti siellä, ja kato mikä hinta. Mm. Tässä on nyt se ongelma, kun ei oo sitä Fyrkendaalia. Kapitaali puuttuu. Sitten munkaan samaan aikaan kassalla, kun siellä möykkää. Voitko laittaa korvat tukkoon? Tosta sais hyvin jännittäviä elokuvia. Nyt riittää. Kaikki rahat lähtee menee. Se on näin. Joo. Siitä se lähtee, kuulkaa, siloksi muotoutumaan tämä elämä. Hienoja juttuja on tarjolla täällä. Kovan tavaran myyntipaikka. Kyllä, täältä tavaraa löytyy. Mut enää ei löydy Zodiac käsiradiopuhelimia. Se on kyllä sääli. Noin sieltä saapuu iloinen kirpputorimatkustaja. Olisi kiva saada oma kirppusirkus. Paljonko meni? $19.75. Se olisi mennyt vielä se sähkökeskus siihen samaan. Se ei olisi ollut edes... Kato kuinka paljon 50-50. Sun ruuvit oli kaikkein kalleimmat. Paitsi toi puku. Ruuvit kaikista kalleen. Ootko tosissasi? Eikö, kun se puku oli tätä kalleen. Se maksoi jopa 6,5 euroa ja ihan uuteroa. Sitten kun lähdetään Launeen suurkirpputori. Sitten syyään sitten kylsiin loppuviikko, kun äiti tuhlaa kaikki. 1 jutun, minkä sä voisit ostaa, niin on tollanen sähkötöpsi, eli pinta-asennettava sähkötöpsi. Mä en ymmärrä, niin sit tulee etsimään. Ei siellä kirpparella. No ihan varmaan muuten on. Niin, mut ne huutaa niistä niin uskomattomia hintoja. Ai jaa, tää on niinku uutena, kun pitäis sitten ostaa. Ei, kun siis... Niin? Kun missä on, jossain oli se kympintö. Se vähän kyseenalainen töpseli, mutta kyllä sen saa sen kontaktin kuntoon. No onko se motonetissa vai pilteellä? Joo, mutta ei sinne asti nyt jaksa lähteä. Niin, mutta mun pitää sit korilateippiä hakea. Kun siellä on se yksi pistorasia, mistä on johto poikki, niin se olisi... Nyt kun kerran on noita proppuja, niin ne vois laittaa, kato... Kato, tää tulee täältä. Mene nyt sitten siihen. Ole hyvä. Onni. Onni terveys tuli siinä. Rillihiili. Hei, mä Pasiradio lopetetaan. Aloitetaan Onni-radio. Ai rillihiiliä. Niin, jos ei saada. Mä söin 2 Berliinin munkkia. Lähtikö nälkä? Joo, lähti. Niille pärjätä. Eiks kalorioita, kun kattelee, niin pitäis pärjätä koko päivän? Joo. Siinä on muuten yksi iso puute näissä Berliinin muukas. No. Se vinyylikatto jää siihen muoviin. Niin.
siihen kurkistuslukkuun, mikä siinä on. No entäs sitten niihin busseihin, mihin sinä aina niitä pakkaat ja ryttäät sitten se bussit näin? Nyt minun kutittaa ei ole enää baaria. Mä oon muuten käynyt kaljalla tossa noin. Hei, tässä näin. Siitä on kyllä mun mielestä varmaan aikaa. Mitähän mä sanoisin? Voisit sen raapia, kun mut lähtee just vähän sinne siitä. Ah, niin kovaa. Tekeekö hyvä? Tekeekö kutaa? Siitä, sinne päin. No niin sano, miten hyvä sinne tekee. Sinne päin. Miten hyvä tekee? Sit siitä. Ah. Ai kun rapsuttaa selkää. No. No sehän te... No nyt se hinkkaa jo tuohon penkin nojaan. Mitähän mä olin selittämässä? Tää, mä aina unohan. No, keskeytit mun taas mun tärkeän aiheen. Hätäilu on jollain selän rapsutuksella. Tiedätkö, sitä just kutittaa siitä kohtaa, mihin ei käsi yllä. Se liittyy jotenkin siihen Berliinin muuttuun. Niin se kurkisluusluukku osuu se juttu siihen. Niin ja se vinyylikatto jää siitä sitten. Siitä sitten tota siihen kiinni. Me joskus ajelin täällä skootterinkaan. Me luulin, että... Tosta pääsee läpi. Niin, sitten ali uilti tunnelia pitkin. Kyllä. Mut sit me jotenkin eksyin. Ja sit me löysin itteni sieltä jostain hanskin. Mä en kyllä ymmärrä, miten niin. No näin kävin sit me, että ai me on täällä. Ja sit me osasin sit K-kaupan siitä. Kai et sä menit tosta aliuintitunnelin kautta. Mikäs käydä pitkästä kalittissa tässä liittyy? Eikä. Mennään. Nyt kun on aikaa. Tämähän on ihan järjetöntä nyt kun kiireellä pitää jatkossa sua puskailla. Lähetkö mukaan? En lähe. No kun siellä voi olla niitä Batman-asuja. Mä en halua, kun melkein ulkomaille lähtee. Mä haluun olla totussa puolueellisessa NATO-Suomessa. Päästä minut ulos tässä. Mä en oo päässyt pitkään aika shoppailee kunnolla, niin nyt tänään shoppaillaan. Just toi on se. No mie voin hyppää tässä, niin säästyy aikaa. No kun mun pitäis saada tää auto nopeasti. Sä voit hypätä siinä. Lidl yllättää, näet sen? Niin, se voi olla. Kato pankkitiliä, niin yllättää. Noin. Mennään tähän. Tähän tälleen. Tälleen niinku iloisesti. Nyt siellä... Jotain on takana. Sammutetaan tämä keksintö tähän ja aletaan nauttimaan elämästä. Saatat yllättyä. Se oli nyt tarjouksessa se äänen... Eiku, mihinkä mä oon menossa? Mä oon menossa Prismaan ja sä oot menossa tonne... Mä olin muuten oikeesti menossa Prismaa ylään. Lähet sen mukaan vai jäät se auto? Punaisen ristin kirppis. Eikä kun sinne, missä on eka alakerta ja sitten yläkerta. Missä ja on sit... alakerta ja yläkerta? Tää Launeen, missä mennään tuo Launeen suurkirppituri, missä me aina käydään. Niin, eikö se oo... Ei se oo pelastusormi. Eikö se nimenomaan se alakerta? Ei. Se on mun mielestä toi... Kontti on pelastusarmeijan juttu. Tässä on, tää on pelastus, tää kirpputori, tässä. Tää oli joku muu. Ai tää kontti. Niin. Kontti on se, mikä on yläkerras ja alakerras on toi... Mikä toi on? Second hand. No tää on niinku, vähän niinku kanttinen. Kaikki vuotaa. Eikö onhan se punaisen risti? Kaikki vuotaa. Ei pelastusarmeija, vaan punaisen risti. Kato mikä. Mihin tää on menossa? Jos se pelkää, kun sillä on iso... Tollanen olisi oikeesti hyvä kippo, tiedätkö, tällainen näin.
pääset asiaan, sit tuut sen mukaan pääset. Toi ois hyvä kippo, arvaa vieks toi 2 litraa sataselle. Varmasti. No olis todella, eihän tuolla mitään kuskata eikä toi nyt 4 henkeä, 2 henkeä tuolla kulkee. Ja no sit käy taas vähän prismasti eteenpäin. Mennään tänne. Joo, nyt lähdetään kattoo mitä täältä löytyy. Täältä voi löytyä, joskus näistä löytyy ihan hyviäkin juttuja. Kumpi ensin, ylä- vai alakerta? Alakerta. Punaisen ristin kontti. Käydään katsomassa mitä täältä löytyy. Ei nyt oikein oo mitään sellaista erikoisempaa kamaa. Mikroaalto, uunia. Mä en tiedä. Monen näköistä on, mut ei nyt sellaista mikä olisi. Mikä olisi semmonen, että se nyt olisi joku korvaamattoman tähellinen. Mikä tää on? Onks tää säästöporsas? Osuuspankin säästöporsas. Sellainen. Hei! Kattokaa tätä. Se olisi 2. Eikö roopeankkaa ole missään? Sellainen roopeankka olisi pitänyt joskus oikeasti tajuta ottaa talteen. Se oli niin hieno. Se oli niin hieno. Se roopeankka. Se piti kyllä mielen virkeenä.
tällaista täällä nyt sitten. On lautasia, kuppeja. Sellaisia täällä. Sohvia, penkkejä, tuoleja, lipastoja, tauluja. Kyllä, moneen lähtöön löytyy tavaraa. Jotenkin tulee sellainen mielikuva vielä tässä, että täällä on vielä joskus pula tällaisesta tavarasta. No nyt on taas. Nyt on taas puoli valtakuntaa raavittu mukaan. Puoli valtakuntaa mukaan. Tuolla on säästöporsas 2 euroa. Minkälainen? Sellainen porsaan muotoinen. Onko sun rahaa laittaa sinne? Ei. Mä voisin ne karkkirahat laittaa sinne, mitä sä niin anteliaasti mulle annoit. Se on mulle vieläkin taskussa. Voi voi. Hei, siellä se ottaa se säästöporsas oikeesti hakijaan. Se huutaa, röhrö, ota minut kotiisi. Tilaa sinäkin kotiisi oman merirosva. Mitä siinä lukee? En mä tiedä, mitä ne on. Meidän tarvii lepakoita. Pimpom. Seuraavan kerran pitää lähteä asuntovaunu perässä näihin tällaisiin reissuihin. Pitäis päästä nukkumaan. Mä voisin vetää tuonne reunaan sen parkkiin. Sä voisit täällä rauhassa kulkea ja katsella. Ei ole lepakko. Mä toissa viikolla nukutin sut. Mä laitoin sellaisen kameran tohon sun otsaan, että mä pystyn tarkkailemaan koko ajan, mitä sä teet. Ja mä nauhoitan sitä ja mä koostan siitä sitten vuoden sellaisen elokuvan, että Tean seikkailut. Kato nyt, elämä oli life. Toi olisi ihan hyvä kirja mutta lukea. Ja sellainen tapaus tällä kertaa. Tää pitäisi olla vielä auto. Mitä siellä nyt on? Häh? Mikä tää niin kuin on? Siis onks tuo sellainen löhö juttu? On. 4-5 euroa. Löhö juttu. Lähet siellä mukaan ulos, huomet siellä. Mä vien tän löhöjutun nyt jemmaan, ettei se hajoa. Löhöilemisiin. Minne sitten mennään? Prismaa. Kiitos. Otan ton taksamittarin tosta taas päälle. Saadaan Tossahan näyttäis olevan jo 121 euroa 20 senttiä mittarissa. Onks teillä nyt kapitaalia varmasti maksaa tää kyyti? Laitetaan visa vinkumaan. Siis tää viivavisa. Aina tommonen mielessä. Eikä visa. Siis tää magneettijuoma. Noista on ollut huonoja kokemuksia noista Sirun jutuista. Pimppeli pomppeli. Mä voitan sen oikeesti ihan välillä alas. Ei kai me nyt jakseta alas vasta. Hei, nyt se unohtui taas se repaleinen kymppi. Siinä oli monta mahdollisuutta, että se kymppii siellä vaihtelee. Ai missä? Yksi hullu ukko kerran meidän mutsin luona oli, niillä oli jotkut bileet. Se oli monta sataa markkaa repin. Sitten se oli heittää roskiin, niin siellä meidän mutsikkaa sitten seuraavan päivän teippaan. Ai ja pankkiin vielä? Joo, osuuspankkiin vielä.
kaiseltiin jotain roskia, pestiin niin pikkusen samaraseteli pois. Kyllä mäkin muuten pesisin. Ollut siinä. Rahanpesu on iloinen asia. 600 markkaa, mutta oli se aikamoinen pala. Se on paljon rahaa loppupelissä. Se oli tota aikamoinen palapeli, ettei oikeasti ne palat kaikki. Se riittää, että siitä on yli puolet. Mutta jos siinä on 600 markan seteliä, niin siinä on kyllä aikamoinen palapeli. Joo, mutta jos sieltä löytyy kahdesta kohtaa sarjanumeroja, saadaan ne saman sarjanumeroiset suurin piirtein. Ei ne kaikki kokonaisen julkkaan. Mä aion tähän. Teijäkin niin rahankirto selvis kuuluu. Oikein toi mamma lähti tästä. Oikein töitä sen eteen, että sai puolet rahoista. Se oli 300 markkaa, silloin se sai kärryllisen melkein ruokaa. Ruokaa saa ja lihaa ja kaikkea kallista juttua. Hei! Meidän pitäis mennä tuolla, kun me mennään. Huomasit sä? Mitä?